Jep. Katsokaas. Nyt kyllä vituttaa. Rupes vähän vituttaan tänä aamuna. Kävi vähän näin sunnuntai-aamuna. Kävi tälle kahvinkeittimelle. Tuli tunnit täyteen varmaan. Kattokaas mitä tälle kävi tälle päin. Tälle kävi tällä. Jos se näkyy tähän kameraan, kai se nyt näkyy jotenkin. Halkes toi pohja perkele. Tosta halkes pohja. Tästä kahvinkeittimestä halkes pohja. Nyt kyllä vituttaa. Kun halkes pohja, niin vituttaa kyllä. Meni kahvinkeitin paskaksi, pohja halkes. Tästä oikein halkes. Joo, pohja halkes oikein kunnolla tosta. Napsahti vaan ja halkes pohja, niin nyt rupes kyllä vituttaa. Oikein rankasti, että vituttaa. Hyvä kahvinkeitin meni siinä, tommonen kahvinkeitin. Meni siinä sitten. Nyt sitten rupes vituttaa. Ai. Löytyisiköhän Roskiksessa tämmöstä uutta pannua tai mistä löytyisi? No, kyllä se vituttaa, mutta onneksi mulla saattuu olemaan tämmönen varakahvinkeitin kun Princess. Oikein kunnon kahvinkeiti. Siinä on sitten varakeiti. Päästään keittelemään tällä sitten. Ravitsevat kahvit tällä keittimellä. Tämmöisellä keittimellä keitetään sitten kahvit. Taas tänään sitten. Ravitsevat kahvit tulee tämmöiseltä keittimeltä. Sitten onneksi oli varalla tämmönen. Muuten, kun tää hajosi, niin kyllä vituttaa silti, vaikka on varakeitin. Niin kyllä vituttaa, tää oli hyvä keiti. Tää oli pirun hyvä kahvinkeitin, kyllä. Nyt kyllä vituttaa. Ankarasti. Juu. Ei mulla täällä muuta, että tällaisia tunnelmia täältä tänään oikein vituttaa. Rankasti vituttaa. Hajos kahvinkeitin. Siinä se nyt meni.